moottoriurheilun eri aloilta. Tässä muistin virkistykseksi lista lajeista ja suomalaisnimistä, joiden kilpailuja tulemme seuraamaan. Aloja. Magyar Radio Budapest. Aloja. Muista huomenna 3. Koska me suudellaan? Selvemmin kysymys, selvemmällä suomenkielellä. Koska me suudellaan? Nyt heti. Tässä J.J. Lehdon mietteet tulevasta vuodesta. Käännä ajoissa 3. No niin, pannaan pyörimään vaan ja änkytetään sitten sen jälkeen. Okei, mä oon valmiina, kun siellä ollaan valmiina, jos äänen tasot ovat loistavat, hyvät tai naurettavat. Ja tähän Mikan haastattelu. Ja sitten loppujuttu. 2, 3, 1, 2, 3. Okei. Okei. Tämän vuoden Formula Ford-festivaalit on järjestyksessään 20. ja 200 kuljettajan joukossa on mukana... Tommi Salomaa 4. sija. Joo, 4. sija. 1, 2. Millä äänellä sä puhut? Sä voit Mä puhun kauhean huonolla äänellä, kun ei sitä ole paljon jäljellä nyt. Sä oot juonut sen. Joko käy? Onko lasit vinossa? Jatketaan. Ja pyörii. Mistä tää tulee? Se on. No okei, se on sitten. Mistä tää tulee? Se tulee sieltä. Oli lähellä kyllä, mutta ei ihan riittänyt. Ja kun se on mennyt tällaiseksi, niin mielestäni se vaatii pientä puhdistusta. Ei se kuljettajan kannalta tietysti. Aloitetaan alusta. Okei. Jos mä kysyn ja sä vastaan. Joo, tehdään niin päin, joo. Rauhallista joulua ruutulipun katsojille. Mitä vielä kerran? Rauhallista joulua ruutulipun katsojille. Otetaanko vielä kerran? Otetaan vielä. Ja sitten toi. Mikä tää? Joo. Mitä mun piti sanoa? Sano vaan, että kiekon ruutulipun katsojat kannattaa. Ei sitä on hyvä tänne nimenomaan. Mä luulen, että nyt on kaikki juonot sisässä. No niin se yleensä on ollut tässä aikaisempien MM:ien aikaa ainakin. No paha tuli siihen, katsotaan mitä se sanoo. Paha. Aha, hyvä. Tietysti... Soittaa sinä groja ruus, tullut tapat naisko tummatin ilot reikakoi, nuruoro, liina ja toit ne on grammejo ja ruusemi sapat. Hei lehmykkä! Hei! Minkä takia te ette aloita? No, kun sä tulit siihen. No niin, hyvä. Onko nuotit kunnossa jo vai lähdetäänkö ihan... Otetaan uudestaan jotakin näin. Otetaan. Joo. Otetaan kaikki uudestaan. Klak. Ensimmäiset töihin. Huomaat, että meillä on kova ammattiryhmä. Kumpikaan josta käyttää kameraa. Me otettiin 3 minuutin pikakurssi lähtien ja nyt me osataan. Indysarjan päätöskilpailu ajetaan Kaliforniassa, voi tai en mä muista tätä päivämäärää. Onko se toinenkin kuljettaja sitten sinne samassa autossa nainen? On se käynyt tossa pari kertaa, mutta Kerro, mikä sun paras saavutus on sun uralla? Kyllä se nousee, vaikka mä yritin vähän varoakin, mutta kyllä vaan niin on, että painoa pitää taakse saada lisää, muuten on kyllä tyhjää vaan. Pojat, ei mitään sitten kuunnella, mitä tulee tämän palkin jälkeen. Noniin. Olemme aivan nyt täällä kulman takana hiljaa hissun kissun hyvin salaisten asioiden ääressä. Kiitoksia jälleen seurasta, hyvät katselijat. Näin heilahti vuoden 1992 ensimmäinen ruutulippu. Ruutulippu joka perjantai, nähdään 3. Ruutulippu 3. nähdään perjantaina. Ei kun toisinpäin. Miten me sanottiin sitten? Ruutulippu joka perjantai, nähdään 3. Ruutulippu joka perjantai. Ja. No niin. Hyvä. Ja heilauta kätteksi. Ruutulippu. No niin. Valmis? Yes. Ruutulippu joka perjantai. Nähdään 3. Ja nyt kun on harjoiteltu, niin mennään itse asiaan. Tuokion kuluttua näemme ruutulipun juhlalähetyksen, joka on järjestyksessä 100. Ja tänään saamme seurata rallia meiltä ja muualta sekä tutustumme tulen aiheuttamiin vaaroihin kilpa-autoilussa.